Syöttö oli väärä, matala, näin, vapaa taivaalla. Kolmoselta kotijoukkue siirtyy 1-0 johtoon. Ja näin oma ratkaisu kolmospesällä Mikko Alahuikulla ja näin Jalasjärvi tasoitti tilanteen 1-1. Syöttö oli väärä. 2 lyöntiä. Ja Latvakovolta lipsahtaa toinenkin väärä. Juoksu 2-1 johtoon. Ja kenttämestarin erikoisella Jalakselle kaverusjuoksu 2-2, ajo jatkuu. Ja ykkärajaan kierre näkyy, sillä Jalakselle johtojuoksu. Ajo lähtö purettu takatilanne. Ja tuli se kolmas väärä, vapaa taival. Ja tässä tilanteessa, jos vielä lipsahtaa, niin silloin myöskin ykköseltä vapaa taival kakkosen. Ja sieltä välilyönniltä juoksu ja kolmosesta palo. Ja näin. Puudenmäki löi, Haikola toi. Tilanne 4-4. Ja tämä nyt oli pieni onnen kantamoinen. Taikka sitten se oli tarkka lyönti. Kastula löi johtojuoksun 5-4 kotijoukkueelle. Ja syntyvää ajolähtöä nyt. Ja tällä harvalla sai kotijoukkue. Vierasjoukkueen juoksu tasoitti tilanteen 5-5. Eli superjäämme tän tällä lyönti meni. Syöttö oli oikein, lyönti meni.